petit Karja Gunnar Mustavaaran kanssa? Se oli vahinko. Ja toi lapsi? Saattaa olla pikkuinen saunatonttu. Me mietittiin, että Aarolla ei oikein mitään paikkaa, mihin mennä, niin jos... Niin jos? Niin, että jos se vois asua täällä vähän aikaa. Ei. On yksi asia, minkä sä voisit tehdä todistaaksesi olevasi tosissasi. Mikä? Jätä Robin. Tää prinsessa lähtee vaihteeksi rundiin. Ei. Hei! Millä laivalla mä pääsisin mahdollisimman nopeasti pois Suomesta?